Pystytään rukouksessa, pystytään ylistyksessä, mutta tehdään sellainen profetaalinen julistus. Kuinka monet tää on uutta? Profetaalinen julistus. Viittaa ihan reilusti vaan, jos on ihan uutta. Okei, I'm tell you. Yes. Ja nyt muistele joku asia sun elämässä, mikä on viime päivinä, viime aikoina kahlinut sua. Jos sä oot tehnyt parannuksen siitä ja Jeesus on hänen verellänsä pessyt sinut puhtaaksi siitä, älä muistele enää. Mutta jos on joku sellainen aktiivinen asia, joka kahlittee sua, niin nyt muistele mikä se on. Jes, onks kaikilla mielessä? Ja nyt ota se vähän niinku tälleen sormien väliin. Niinku sokeripala. Ota tälleen näin. Se asia mikä sun mielessä on, mikä sua on kahlinnut ja haitannut. Tälleen näin. Jes. Ja nyt me tehdään sen juttu, että me aloitetaan tää laulu. Sille jutulle. Okei? Tässä aloitetaan, että nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa. Nimessä Jeesuksen voima murtaa se typerä pikku juttu, mikä se on yrittänyt estää sun elämässä. Ja usko se. Sä tulet vapautuu Jeesuksen nimessä. Tää ei oo mitään leikkiä, tää ei oo mitään joku hauska pikku aktiviteetti, mikä mä luin jostain kirjasta ja tätä kannattaa tehdä nuorten ilassa. Ei todellakaan. Vaan tää on konkreettinen tapa, millä me näytetään sille asialle, että Jeesuksen nimessä sun paikka ei oo mun elämässä. Sun paikka ei oo kahlita mua. Sun paikka ei oo tulla mun ja Jeesuksen väliin. Amen.
Jes, eli otetaan vähän niinku pihtiin se tähän näin meidän sormien väliin. Mä en voi sitä valitettavasti tehdä, kun mä soitan pianoa, mutta nyt kerrotaan silleen, että Jeesuksen nimessä on valta ja voima murtaa tää kahle. Halleluja. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Me kerrotaan sulle tänä iltana. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Vielä lisää, nyt mä tunnen, että alkaa murtua. Nimessä Jeesuksen on voima. Let's go! Nimessä Jeesuksen on voima. Mikä voima siinä on? Nimessä Jeesuksen on voima. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Wow, la papana. Sitä kahleesta, mikä sua on yrittänyt sitoa viime aikoina. Jeesus Kristus on vapauttanut täysin siitä, sulla ei enää mitään pidäteltävää. Jeesuksen nimessä take the shackles off my feet so I can dance, halleluja. Armeijan nouseva. Armeijan nouseva. Solamme. Armeijan nousevan. Oh yeah. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Armeijan nousevan. Kaikki laulaa yhdessä. Armeijan nousevan. Sinä ja minä. Armeijan nousevan. Oh, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Armeijan nousevan. Armeijan nousevan. Halleluja, mä näen niinku nämä sanat on niinku taikinaa meidän suussa. Ja kun me puhutaan niin ulos, siitä tulee leipää. Leipä on Jumalan sana. Ja Jumalan sana on totuus. Eiköhän aleta palaa vähän lisää vielä. Armeijan nouseva. Armeijan nouseva. Valkeakoskella, Toijalassa, Lempäälässä. Armeijan nousevan. Helsingissä, Kokkolassa, Joensuussa. Armeijan nousevan. Suomessa. Ja se tekee mitä? Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Se kahleet murtaa, se kahleet murtaa, se kahleet murtaa. Jeesuksen nimessä. Uskotaan se tänä iltana, että Jeesus Kristus murtaa kaikki kahleet. Ja mä vielä julistan Jeesuksen nimessä kaikki kahleet olkoon täysin murtuneet sun elämässä. Halleluja, halleluja, halleluja. Kristus meidät vapautti. Vapauteen, Kristus meidät vapautti. Vapauteen, Kristus
Kristus meidät vapautti. Vapautti. Kristus meidät vapautti. Vapautti. Kristus meidät vapautti. Halleluja. Älkää antako tämän vapauden olla yllikkeeksi teille. Halleluja, koska teidän elämänne ei ole enää teidän omanne, vaan se on kenen? Se on Jeesuksen. Halleluja. Sana sanoo Galatalaiskirja 2:20, en enää elä minä, vaan Jeesus Kristus elää minussa. Ja tämän elämän minä elän uskon Jumalan vainokaiseen poikaan, joka antoi itsensä minun edestäni. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot antanut itsesi meidän puolesta. Sä oot antanut elämässä meidän puolesta, Jeesus. Ja sä oot vapauttanut meidät vapauteen, halleluja. Se vapaus on sitä, että me kuollaan itsellemme, halleluja. Otetaan tänään ristimme ja kannetaan sitä. Ja se on kuule kevyt taakka kantaa. Se on kevyt taakka kantaa, kun Jeesus on pessyt meidät puhtaaksi hänen verellään. Me ollaan vapaita. Vapaita. Sano itsellesi, mä olen vapaa. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa. Kerro se itsellesi niin monta kertaa, että sä uskot sen. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa Jeesuksessa. Mä olen vapaa. Sanotaan vielä yhdessä. YKK. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa. 1, 2, 3. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa. Vielä kerran. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa. Mä olen vapaa. Halleluja. Mä olen vapaa. Sä olet vapaa. Me ollaan vapaita. Amen. Kuka uskoo tämän sanan? Mä oon vapaa Jeesuksen nimessä. Sä oot vapaa Jeesuksen nimessä. Ja tää vapaus on parempaa kuin mikään muu. Halleluja. Yes. Oh, he's receiving it. Halleluja. Ota vastaan Petteri vaan. Täällä alkaa olla ihan kuumat paikat pikkuhiljaa. Oh Jeesus. Kiitos Jeesus, me saadaan ylistää ja palvoa sun ihan omana ittenämme. Me ollaan Jeesus, me ollaan täällä perheellä koolla tänään. Halleluja. Halleluja tarkoittaa, että ylistä Herraa. Ylistä Herraa. Halleluja. Halleluja. Se kaikilla tavalla, mitä sussa on, niin sä löydät. Sä voit joko tanssia, sä voit vaikka taputtaa, sä voit hyppiä, sä voit laulaa, sä voit mitä vaan. Mutta halleluja, me saadaan ylistää. Mä en sano halleluja sen takia, että se on joku kiva korusana, jota pitää sanoa vaan mä sanon sen takia, että mä haluan kehottaa meitä ylistää Jumalaa. Halleluja. Halleluja eikä halle hiljaa. Halleluja. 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 Voitko sanoa halleluja? Yes, mahtavaa. Tiedätkö, on parasta elää Jeesukselle. On ihan parasta elää Jeesukselle. Jessekin tunnustaa. Testify. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kaaleet murtaa, se kaaleet murtaa, se kaaleet murtaa. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Se kaaleet murtaa, se kaaleet murtaa, se kaaleet murtaa. Kaaleet murtaa, se kaaleet murtaa, se kaaleet murtaa. Otetaan hetki vaan Jumalan edessä. Muistellaan sitä, mitä Jumala on tehnyt meistä. Ei haittaa, jos itkettää. Mä saatan ehkä itse alkaa poraa hellystä.
lähellä aina oli. Vaikka luulin olevani eksynyt, sä taistelit huomioni. Odotitti ovella, oven avasi. Elämäsi vaimo varten, vain mun tähden, sä kannoit kaiken syyn. Sovitakses ihmiskunnan, kannoit ristin puolestaan. Sun henkesi annoit lahjan kauneimman. Pois, ei ole mitään, mikä vois nyt erottaa. Sieluni mun syvi kaipaus, rakastaa sua takaisin. Kun rakkaus sun henkesi annoit lahjan kauneimman. Jos annoit lahjan kauneimman, niin sä sanoit lahjan kauneimman. Ja sen lahjan nimi on Jeesus. Joo. Miettii sitä, että Jeesus, sä otit kaiken sen taakan, kaiken sen syyn. Pelkästään sen takia, että mä oon mokannut. Pelkästään sen takia, että me kaikki ollaan mokattu. Sä menit vaan sen takia ristille. Ja sä kärsit ne naulat, sä kärsit Jeesus sen raan kuoleman vaan sen takia, että me ollaan mokattu. Sä et korottanut itseäsi, sä et mennyt sinne sen takia, että sä yritit näyttää olevasi joku hyvä uskova, tai sä et mennyt sinne sen takia, että sä voisit korottaa omaa nimeesi. Vaan Isä korotti sut. Isä korotti sut sen jälkeen, kun sä menit kuoleen ristille. Isä korotti sut ja nosti sut taivaisiin. Sä polit maahan kaiken synnin, sä polit maahan sen käärmenpään. Se käärmenpää, mikä sihisi siihen asti. Iloisesti kerta toisensa jälkeen napsien ihmisiä kadotukseen, viettelyksiin. Missä Jeesus sä tulit
Ja rakkaudella sä tuhosit sen käärmeen. Sä laitat luun kurkkuun synnille. Sä teit sen vaan sen takia, että me voitais elää. Vaan sen takia, että me voitais löytää elämä sussa. Vaan sen takia, että me saadaan tänään sanoa, että mä oon vapaa Jeesuksen nimessä. Hänen verensä on pesynyt puhtaaksi. Syyttäjällä ei ole mitään asiaa enää mun elämään. Vaan sen takia. Kumpa me tajuttais se arvokkuus. Se arvo, minkä sä teit. Otetaan vielä hetken aikaa ylistystä. Onks täällä janoisia ihmisiä? Ne seuraavat biisit on vaarallisia. Koska mä tiedän milloin ne alkaa, mutta mä en tiedä milloin ne loppuu. Ja toivottavasti otitte patjat mukaan, voidaan yöpyä täällä. Alright, mutta ymmärretäänkö me miten me ollaan tekemässä nyt? Me aloitetaan Isä meidän, me aloitetaan taivas tulkoon. Se on vaarallista. Koska silloin kun taivas tulee tänne, niin me ollaan saatu vähän pala maistiaista jo. Mut sit kun tänne tulee se taivas, there is no stopping these parties, man. The best parties ever. Ja Jumala tulee tekee jotain ihmeellistä ja mä kysyn, että onks täällä ketään janosta Jumalan puoleen. Jos minä on, niin täältä tulee sitä. Täältä tulee semmoista vettä, että kun sä juot tätä, niin niin sulle ei jää jano siitä. Se tyydyttää täysin sun kaikki tarpeet. Se on Jumalan pyhä henki. Ja tiedätte, kun tuolla on taivas valmiina, vuodattaa se tänne tänään. Uskotko? Kuinka moni uskoo? Yes! Se on vaan meistä kiinni. Halutaanko me sen? Halutaanko? Haluatko Joona? Todellakin. Jätetään tänään ne taakat todella, niin kuin mistä me laulettiin äsken, mitkä me julistettiin pois, niin jätetään ne Jeesuksen ristiin. Isä meidän taivassa, pyhä sinun nimes on. Tulkoon sinun valtakuntas, tahtosi tapahtukoon. Maan päällä niin kuin on taivaassa, tulkoon taivas maahan
Enemmän kirkkautasi
enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän ääntäsi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Mennään junalla vielä vähän aikaa Jumalan luokseen. Tule Pyhä Henki. Ota yhdessä. Tule Pyhä Henki. Pyydetään. Tule Pyhä Henki. Tahdomme enemmän sinua. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tahdomme enemmän sinua. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän valtasi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän antasi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän ääntäsi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Ota yhdessä. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tahdomme enemmän sinua. Tule Pyhä Henki, oi Herra. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Tahdomme enemmän sinua. Enemmän voimasi, enemmän
enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän antaisi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Soak in Holy Spirit. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän antaisi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän antaisi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Maan päällä niin kuin on taivaassa, tulkoon taivas maan päälle niin kuin on taivaassa, taivas tulkoon. Taivas tulkoon, taivas tulkoon. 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 Sun on valtakunta. Sun valtakunta. Sun on voima. Sun on kunnia ikuisesti. Sun valtakunta. Sun on voima. Sun on kunnia ikuisesti. Lauta vielä sun valtakunta. Sun on voima. Sun on kunnia ikuisesti. Sun valtakunta. Sun on voima. Sun on kunnia ikuisesti. Amen. Amen, amen, amen. Kuinka moni voi tuntea kevyen ilmapiirin täällä? Mulla on ainakin sikä kevyt olo. Oh man, oh man. God, Jesus. Oh yes. Joo. Oh, God is speaking to somebody. Tehdään silleen, hei, että rukoillaan pari minuuttia. Me tehtiin tätä viime viikolla. Sen jälkeen päästään Mr. Sam Salo irti. Vaikka se missään kiinni olekaan, mutta päästään kuitenkin irti. Ja tehdään silleen, että 2 minuuttia. Mä voin laittaa vaikka ajastimen päälle. Ja siihen ei tehdä mitään muuta kuin piano säästää siinä. Ja rukoillaan. Sä voit olla ihan täysin äänetin. Sä ei tarvitse sanoa yhtään mitään. Ja 2 minuutin jälkeen mä kysyn, että saatko sä jonkun kuvan, jonkun laulun pätkän, jonkun
inspiraation tai ihan mitä vaan. Se voi olla kuva, se voi olla vaikka kolmio. Tai se voi olla vaikka auto, punainen auto. Tai se voi olla joku, että ylistä Herraa minun sieluni. Joku raamatun jae, ihan mikä vaan. Mutta nyt käytetään tää 2 minuuttia vaan siihen, että me rukoillaan Jumalaa. Me rukoillaan Jeesusta ja kysytään mitä hänellä on sydämellä. Okei? Onko kaikki ymmärtänyt säännöt? Ja tämän 2 minuutin jälkeen kysytään, että kuka näki mitäkin. Elikkä nyt 2 minuuttia, pienosäestys ja rukous. Ja Jumala näyttää sulle näkyjä. Jumala näyttää sulle profetioita. Jumala puhuu sulle, voi tulla joku ihmisen kasvot mieleen, sulla voi tulla joku sana, joku lause, ihan mitä vaan. Sulla voi tulla ihan mitä vaan mieleen, koska Jumala puhuu sulle. Eli nyt tehdään 2 minuuttia, rukoillaan vaan. Isä, me pyydetään sulta nyt. Yes. Rukoilla Jeesusta sun mielessä tai voit vaikka puhua Jumalalle. Nyt Jumala haluaa puhua sulle. On näin moni sydämiä, jotka on auki, jotka kuuntelee Jumalan puhetta tässä hetkessä. Aattelet vaan, mitä sut tulee mieleen. Se ei tarvitse puristaa yhtään. Vaan se, mikä sut tulee mieleen, on luultavasti Jumalan puhetta tässä hetkessä. Me ollaan Pyhän Hengen läsnäolossa. Me ollaan hänen läsnäolossa. Ja tänään tapahtuu jotain. Yes. Mitä tulee mieleen, niin kerrot sen vaan kohta.
5 minuuttia meni jo. Meni 4,5. On vaan 2 minuuttia. Piti. Ei, Rukoiltiin liikaa. Ei koskaan voi olla liikaa. Okei. Koska tää on toiminnallinen nuorten ilta, niin käydään läpi. Anteeksi. Okei, käydään läpi ihan nopeasti. Et mitä kukakin kikaku sai. Kestä aloitetaan. Susta, koska sä kysyit. No siis, mä tossa, niin kuin pitää mun kertoa nämä koirukouksessa. Joo. No siis, mä rukoilin sitä, mä oon pitkään rukoillut, että tänäänkin Jumala näytti mulle sen, että miten paljon on ihmisiä lytätty. Tavallaan on ihmisiä, ollaan lytätty, ihmisiä ollaan tuomittu ja tosi paljon niin Jumala puhuu mulle sitä, että mistä me tunnistaa on keskinäinen rakkaus. Silloin meidän kuuluu tukea nimenomaan. Jos joku vaikka opettaa väärin, mulle tuli taas mieleen, että tänään on puhetta kaikenlaista opettajista, niin jos joku opettaa väärällä tavalla, älä anna sen vaikuttaa, vaan silloin sä rukoilet ja sä siunaat. Että Herra voi oikeasti tehdä siihen ihmiseen vaikutuksen, että se niin kuin pyhässä hengessä ohjautuu sille, että se tekeekin oikein eikä tekään näin väärin. Tai sitten jos sun läheinen ihminen törttöilee muuten, niin tärkeintä on, että sä rukoilet. Koska rukous on nimenomaan se vahvin ja niin kuin paras mahdollinen asia, mitä sä sitten teet. Koska se on nimenomaan se, että sä tavallaan annat itses likoon. Sä menekin Herran eteen ja tuot ihmisen. Se on nimenomaan rakkauden osoitusta, että sä menet Isän eteen ja sä tuot jonkun rakkaan ihmisen ja sä jaat sitä. Jumala puhuu siitä, että meidän kuuluisi olla nimenomaan niitä rakastavaisia, jotka auttaa, tukee. Totta kai pitää sanoa välillä, jos joku oikeasti törttöilee. Sitten täytyy sanoa, koska sitten se on nimenomaan sitä välittämistä. Jos et sä välitä, mitä toinen tekee, niin et sä koskaan puutu siihen. Niin sitä Jumala haluaa puhua, että rakastetaan, eikä vaan lytätä ja tuomita aina. Aamen. Huomaatteko, Jessellä on toinen saarnaaja ote. Jos se antaa mikrofonin käteen, niin Aamen. Todellakin, se on ihan mieletöntä. Se on sussa semmoinen lahja kuules. Pitää käyttää sitä enemmän. No. Mutta joo, aamen. Voiko joku samaistua tähän, mitä Jesse sai Jumalalta? Pidetään toista huolta. Ei lytetä toisia. Tää on vähän niin kuin sitä junajuttua, mistä puhuttiin tänään. Et niin kuin mennään yhdessä. Okei. Sami, mitä sä sait? Annetaan jonkun muun, koska mä pääsen kohta ääneen kuitenkin. Kalle, mitä? Mulle tuli semmoinen hämärä kuva, että siinä oli niin valorinki, keskeltä nousi kautta kasvoi niin kuin raamattu. Ja lopulta siinä kuvassa oli jäljellä sitä raamattua, ja se valorinki oli hävinnyt. Ja muuten niin kuin tausta oli täysin musta. Valorinki. Valorinki. It's the glory of God, hallelujah. Eli Jumalan kirkkaus. Jumala on puhunut mulle kirkkaudesta viime aikoina. Ja siis mun on pakko kertoa äkkiä yksi todistus. Me oltiin siellä, vedettiin seminaarisylistystä. Mä näyn, että se tulee olemaan se sali ihan sen, että niinku sakee savusta. Ja mä olin silleen vaan, että wow, Jeesus, jos tää on sun tahto, niin anna sen tapahtua. Ja sitten me mentiin seuraavana päivänä ylistään sinne, niin ekassa ylistyssetissä jouduttiin venyttää sitä aikaa. Miettikää, se on kaikki, tai siis se oli, olisiko ollut 80 Suomen seurakuntien johtajaa. Siis oikein niinku the big bosses, tiedättekö? Jotka niinku tätä lafkaa, tiedättekö, johtaa tuolta korkealta. Niin niille sanottiin, että hei, sori, nyt tää aikataulu menee aivan uusiksi, me ylistetään nyt Jumalaa, täällä on Jumalan kirkkaus läsnä. Ja siellä vedettiin, ja siellä tapahtui jotain. Ja Jumala on puhunut just tästä kirkkaudesta. Ja sitten sieltä nousee sana, Jumalan sana. Kaikki voi miettiä pähkäillä, mitä se tarkoittaa. Onko tärkeää Jumalan sana? Puhuttiin tänään rukouksesta. Mutta toinen yhtä tärkeä juttu, ehkä jopa tärkeämpi, etten sanoisi, Jumalan sana. Et sä voi lukea sanaa, jos et sä rukoile. Toisaalta et sä voi rukoilla, jos et sä lue sanaa. Se on vähän niinku, vitsi, nyt tulee diippiä. Tiedättekö, kun te hengitätte? Hengätte sisään, mitä? Ilmaa, mutta kun sä puolat se ulos, mitä se on? Jep. Happea ja hiilidioksidia. Happea ja hiilidioksidia. Jos ei ole happea, ei ole hiilidioksidia. Jos ei ole hiilidioksidia, ei ole happea. Jos ei ole Jumalan sanaa, ei ole rukousta, se on rukousta, ei ole Jumalan sanaa. Okei, hyvä. Oliko sulla muuta? Tuliko muuta Jumalalta? Mulle tuli tuosta kirkkaudesta mieleen se, että nyt on ollut, tässä just tänään oli meidän 50-ryhmässä, tuli keskustelu, yksi ihminen oli aivan masentunut ja puhui siitä, että miksei enää ole Jeesuksen kaltaisia ihmisiä maan päällä. Hyvä kysymys.
siksi meidän täytyykin nousta, meidän täytyy herätä, koska nimenomaan se, että opetuslapsille sanottiin se käsky, että menkää ja tehkää. Meidät on kutsuttu opetuslapseuttamaan ihmisiä, eli mekin ollaan opetuslapsia. Joten meidän kuuluu mennä ja tehdä. Se kaikki sama voima, se kaikki sama kirkkaus, mitä Jeesuksella on myös meillä. Niin Jumalasta puhunut kans, että meidän kuuluu nimenomaan pitää itsemme vireessä, että se kirkkaus, mikä meille on tuotu, näkyisi tuolla. Amen. Mä sain yksi kaveri kouluajoilta, niin kertoi vaan sitä, että hänet on lytätty. Mä olin lytätty ja haukuttu ja pidetty ihan jaskana ihmisenä, niin sitten mä olin vaan silleen, että mä sitten olin ihan suoraan, että mä uskovaisena olen käynyt tuon samaa läpi, mutta sitten kun mä tajusin, että Jeesus on se ainoa tie, mikä päästää pois niistä, koska Jeesus näkee meitä rakkaana. Niin se on josta kirkkauden loistamista, vaikka se puhukki Facebookissa. Mutta nimenomaan se, että meidän täytyy tulla tavallaan siltä mukavuusalueelta pois ja vähän olla radikaaleja. Ja nimenomaan Jumala on meidät kutsunut radikaalisuuteen. Pois sieltä mukavuusalueelta sitä järjen opeista. Totta kai saa järkeväkin olla, mutta nimenomaan se, kun Kristuksella ei ole rajoja. Meidät on kutsuttu olemaan Herran kirkkaudessa. Meidät on kutsuttu tekemään sitä työtä. Amen. Ja miten se tulee? Se tulee ylistyksen ja sanan lukemisesta ja rukouksesta. Amen. Jessellä on hyviä pointteja, mutta mennäänkö eteenpäin? Niin kerätään kaikkien näkyjä sama. Tomppa, mitä sulle tuli? Mennään vaan seuraamaan. En nähnyt. Kerttu. No, ei oikeastaan ehkä mun omaan elämään, mutta ajattelin, että kyllä se voi ehkä joku täysinkin elämään olla saanut. Mä siis näin, että esimerkiksi Afro, se katsi jotain ainetta siellä. Mä olin jossain maanuumenissa ja sitten kaikki oli tosi mustavalkoista ja mä taisin, että mä olisin itse nähnyt asiat tosi mustavalkoisesti. Sitten näin, että tuli toi auringonousu, niin sitten tuli siellä punaista väriä. Ja sitten mä taisin, että on muitakin värejä, että ei ole vaan ainoastaan ne ja toinen, vaan niin on muitakin. Ja sitten se, että kun tulisi toinen väri, niin Jumala näyttää, että on muutakin. Ja että sitten tuli vain niin yksi väri sillä lailla. Ja kun se oli tulossa niin muita värejä, niin sitten jotenkin näin. Tai koen, että on jotenkin parempi mennä silleen aina yksi väri eteenpäin. Eli niin yksi asia kerrallaan, ettei tule liikaa ja näin. Sitten mä näin Jeesuksen sillain, ja siis ihan selkeästi jo sillain, ja sitten se niinku viihtui sillä, nyt näytti niinku sillä, että mennään eteenpäin ja sitten että Jeesus vie niinku eteenpäin ja auttaa siinä ja että mä en ole yksin sen asian kanssa. Näin. Tästä joku sai jotain hyvää. Sai kyllä aika paljon ja mä en kyllä nyt rupea sitä avaan, koska muuten tässä menee koko loppuilta. Mutta voin kertoa, että kyllä toi oli ihan Jumalasta. Mitä se aine oli? Se näytti niinku, tai mä olin jossain maa alla ja sitten kun se aurinko paistoi, niin mä olin kiinni pois sieltä. Mutta mä jotenkin koin sillä että se oli niinku jotain sellaista elohopeata tai jotain hopeata tai jotain sellaista ja sitten tuli jotenkin semmoinen mieleen, että seurakunnassa niinku autetaan muokkaa niinku muita sillai niin jotenkin sitten mä jotenkin nähnyt asian sillä että tullaan seurakuntaan tehdään tietyt asiat, sit lähdetään pois. Se on niinku sillä se on niinku se... Että se on niinku mustavalkoista mulle sillä että niin. se on niinku se tietty tapa.
Eli vaikka siinä on niin paljon muuta. Niin, amen. Kuunnelkaa tämä sana kertolta. Seurakunta on niin paljon muutakin kuin vaan sitä, että sä tuut seurakuntaan, sä istut siellä ja lähet pois. Se on... Ai että, tästä tulisi uusi opetus. Vai. Jeesus on elämän seurakuntaa, se missä me näytetään elämää. Aamen. Hyvin tiivistetty. Mennään eteenpäin. Rakas siskoni Jonna, kerro mitä Jumala laski sulle. Mä näin 2 näkyä. Halleluja. Ei liittynyt toisiinsa mitenkään. Joo. Mut mä näin niinku ensin... Mä en tiedä, missä mä näin. Mutta Jeesus jakoi siinä kalaa. Varmaan leipää. Amen. Amen. Ja sit mulla tuli Raamatun paikka. Tai niinku Jumala sanoi sen. Että ja niin on Jumala maailman rakastanut, että antaa toiset voimansa tietysti vähän uskoon. Oliko se ne 2 siis? Elikkä se kala ja sitten se Raamatun paikka. Wow. Toi kala on ihan älytön niin kuin ilmestys oikeesti. I can feel. Ai että, Jumala puhuu meille, että nyt on aika, hei. Ai, voiko sun please sanoa ihan nopeasti tän? Annako mulle nyt kumpiin? Oh. Mites se meni? Monta niitä leipiä ja kaloja oli? 5 leipää ja 2 kalaa. Kyllä, yhteensä 7. No anyway, 5 leipää ja 2 kalaa. Ne monistettiin, että koko kansalle oli ravintoa. Niin Jeesus jakaa meille tänään kalaa ihan sikana. Tänään on meinaa kalajuhlat, halleluja. Nyt on sitten kalamarkkinat täällä, että huhhuh. Ottakaa please. Muikkua joo, kaikkea. Kuule, lohta. Oikein punaista kirja, loimua vaan lohta, kuule, viinikastikkeessa. Ei alkoholia. Mä koin siinä saattaa niinku... Tai mä tosi harvoin rupean itkeä, kun mä rukoilen. Nyt tuli semmoinen... Koska mä tunsin sen rakkauden siinä, kun se meni jo. Niin siis silleen niinku antoi hellästi ja silleen. Fyysisestä ja kosketuksesta ei tiedä, mutta... Mut siis se rakkaus, miten hän jakaa. Tulee se sydän. Take it. Koin, että ne kalat meinaa lahjoja, meinaa siunauksia ja jos niitä tulee paljon, niin tästä tulee meille jokaisen. Hengellistä ravintoa. Ja okei, one more thing, guys. Me ollaan aika hengellisiä joutu tänään. Mut älkää pelästykö, koska hengellinen elämä ei ole mikään semmonen juttu, mikä on jossain tuo ylähyllyllä, ja sä saatat sen aina seurakunnassa. Amen, Kirsi, amen. Se on aina mukana. Sä kannat sitä koko aika mukana. Halusit sä tai et. Se on vaan fakta. Se on osa sua. Se meistä riippuu vaan ja Jumalasta, että missä tilassa se on. Mutta tänään me saadaan kalaa sinne. Halleluja. Jos sulla on ollut vähän, tiedätkö, niin kuin näkynyt kylkiluut tosta noin ja sä oot ollut vähän tätä aliravittua hengellisesti, niin mulla itse asiassa taitaa näkyä. Mutta mä en ole aliravittu mielestäni. Mutta ei puhuta siitä nyt. Nyt puhutaan siitä, mitä Pausku sanoo. Mulle tuli siitä mieleen se, että sitä kalan jakamisesta, että niinku, me nähdään se tilanne ehkä usein meidän elämässä, että on vaan se 5 leipää ja hirveästi pitäisi sitä venyttää ja sä mietit, että kuinka tää tässä, niinku, että onko se sun omat voimavarat vai onko se tämän porukan voimavarat, miten me ajatellaan, että vaikka tänään tuntuu sieltä, että kaikki on kipeänä ja kaikki on jossain ja tuntuu, että niin miten tämä irtoaa tästä tää meidän nuorneilta. Ja sitten niin just Jeesus jakaa kalaa. Että se mitä me nähdään ensin ei ole todellisuutta siitä, mitä se tulee olemaan. Amen. Amen. That se speaks. puhuu niin sitäkin tavallaan. That speaks. Että niin meidän elämäntilanne se, että me katsotaan sitä nyt ja me nähdään vaan se 5 leipää ja 2 kalaa, kun Jeesus taas tulee sitten vaan niin kuin antaa siunuksen ja sitten Se leviää. niin. Monistuu. Wow. Voidaanko me sanoa aamen tähän? Amen. Wow. Okei. Okay. Seini, mitä sä sait? No, toi on tosi syvällistä tai sitä ei ole syvällistä ollenkaan. Mä näin selkeän ja koin sen, tai jälkeenpäin koen kokeneeni sen fyysisesti. Okei. Eli siis mä seison, katon
maisemaa. Mä näen koivumetsää tai sellaista tosi harvaa koivumetsää, vihreitä nurmea, järvimaisema, aurinko ja pilviä vähän tuolla, vähän tossa. Ja sit mä koen läsnäoloa, joka vahvistuu koko ajan. Ja mä huomaan, että mä oonkin polvillani, enkä seiso. Ja joku pitää kättä tässä ja joku pitää mua kädestä tässä. Ja sit mulla vierähtää kyynel poskelle. Vähän niin kuin mulla. Vaan. Aika Mä oon hirveen herkällä päällä. Aika koskettavainen. Oliko se siinä? Se oli siinä. Mut se jatkuu. No siis, kyllä. Siis ihan muutama kysymys. Millainen se koivumetta oli? Millainen? Oliko se synkkä, pimeä? Se oli hieskoivua, sen verran mä voin sanoa. Joo. Ihan. Joo. Sanotaan, että vaikka 3 metrin välein niitä puita. Joo. Eli se on aika niinku, sinne näkee tavallaan. Joo, siitä näkee läpi. Läpi? Joo. Sitä näkee läpi. Jotain. No, jos sä katsot jonnekin tunneliin ja sieltä ei tule valoa, niin näet sä sinne? Eikö siinä ole vaan sellainen musta aukko? Joo, mutta jos sieltä kajastaa valoa toisesta päästä, niin eikö sä silloin näe sinne tunnelin sisälle? Eli puitten takaa tulee... Voisiko olla niin? Tuliko sieltä valoa? No siis, aurinko paistoi siellä. Aurinko paistoi siellä. Kuules, nyt vaan kohti kuule uusia haasteita Jeesuksen kanssa. Polvilla tarkoittaa nöyrä, antautunut. Se, että se on tuossa olkapäällä, pitää... Oikeasti Jumala suojaa sua, että sä edestä takaa, sivulta, ylhäältä, alhaalta. Nobody can hurt you. As long as you're with God, man. I'm telling you. Alkaa ihan koskettaa lisää. Mut ihan mieletön. Mä sain tosta itekin ihan sikana. Saiko joku muu? Amen. Kiitos Jeesus. Wow. Totally wow. Kiitos Herra. Jatketaanko? Tuliko Teemu sulle mitään? No mulle tuli punaisella kirjaimella, että rakastan kaikkia. Oi! Ja sitten siinä on joku jatke aina, että joku siunas. Oi. Punaiset kirjaimet, rakasta kaikkia. Joo. No, sen sä näytit todellakin tänään oikein fyysisesti, kun sä hait ihmisiä tänne iltaan. Joo. Jotka by the way on kasvanut täällä illan aikana. Joten sä teit tänään aika mielettömän teon, rakkauden teon Jumalan. Ei nyt liiatkaan. No ei, come on! Oot siunattu hei Teemu oikeesti. Mahtavaa, rakasta kaikkia. Rakastaan kaikkia. No Kirsi. 3 asiaa. It's gonna be a long night. Okei, mennään niin. Ensin usein onnistus. Sitten mä näin pojan isän. Mä kävin just niin katsoa vielä poikaa. Se tuska, mikä se tämmöisessä lähtee, niin se on ihan hirveä. Sitten Raamatun paikka, että ei henkivallat, ei kuolema, ei elämä, mikään ei pysty erottamaan niin hänen rakkaudestaan. Amen. Wow. Eli kun mä tiedän, että Laurin isä on samassa kaupungissa suurin piirtein kuin Lauri, ja se tuska, mikä se tulee, kun sä et kumpaakaan näe, toisessa sä et näe ollenkaan, toisessa sä et vaan se kerran kuukaudessa 2 tuntia niin tuetusta ja valotusta, millä se sanoisikin, niin tulee semmoinen olo, niin kuin mua revitään siinä kaupungissa, mua revitään niin 2 suuntaan, mitä mä teen ensinnäkin salamäkeen katsoa pojan isää. Mulla on 2 kertaa semmoinen, että mä menen sinne muurien ulkopuolelle, mä huudan sitä nimeä, vaikka sä oot pääpunaisen esiin muu auto, mulla on tullut semmoinen, että me pakko päästä sinne. Nyt se kun katsoo poikaa, niin semmoinen on, että mä revitään. Et 2 suuntaan revitään, se mikä mä aina semmoinen haluan, niin se on ihan hirveä. Pitäisikö meidän muistaa porukalla rukouksen nyt tätä tilannetta? Se on ihan hirveä. Jos meillä on niin kuin Joo. lähtee just niin kuin päämaa lukoon eilisen Herukoilla heti päivän itkenyt. Ootko siellä vai? Mä vois niin vois Jassu oli mulla, niin mä voin Jassun aikana ne sitten. Tehdään silleen, kaikki jotka haluaa tulla rukoilemaan Kirsin puolesta tulla, tehdään se, että koillaan niin kädet niin Kirsin puoleen. Rukoillaan Kirsin puolesta.
Kiitos siitä, että sä näet Herra tämän tilanteen, sä näet Kirsin tunteet, sä näet Herra kaiken sen, mikä siellä taustalla oikein haittaa. Mä pyydän Jeesus oikein, että Jeesuksen nimessä Herra sun apus tulisi tähän tilanteeseen ja tapahtukoon sun tahto Jeesus. Mä pyydän, että anna Herra, give comfort ja Herra, anna sinne rauha hänen sydämeen, Kirsin sydämeen, että hän saa nukkua rauhassa yötä, hän saa elää rauhassa eteenpäin, hän saa todellakin elää tätä elämää eteenpäin, Jeesus. Jeesuksen nimessä kaikki ahdistus väistyy, kaikki pelko väistyy, halleluja, shakrava säädele pavarava seede. Me oikein nuhdellaan sitä pelkoa, me nuhdellaan sitä ahdistusta Jeesuksen nimessä. Me kerrotaan se ahdistukselle nyt, että sä lähdet pois Kiirisestä Jeesuksen nimessä. Sulla ei mitään valtaa olla Kiirisessä, halleluja. Pelko pois, halleluja ja ahdistus pois Jeesuksen nimessä. Joo, joku voi jatkaa sit rukousta vaan, jos saa sydämelle mitään. Sä kannattelet, niin sä pidät koossa Herran tuntumassa, että sä ei pysty enää ja sä ei kykene. Kiitos Jeesus. Että se repee Herran. Sun rakkaudessa on se, joka on niinku side, vahva side, joka sä kierrät Kirsin ympärille, joka pitää sitä koossa, joka antaa turvaa ja läheisyyttä Herran. Sä kosketat enemmän sun rakkaudessa Herran. Sä kuulet kaikki ne kiusat, ne tuskat ja kaikki sen peloja, Herra. Sä et ole koskaan suutunut sun korjaan, vaan sä oot aina ollut Kirsin kanssa jokaisessa hetkessä hänen elämään. Ja Herra, me pyydetään, niin Herra, sen rakkaudesta, Herra, sun rakkaudesta pyydetään, niin että koko tää perhe vielä takaisin ennalta, Herra. Tapahtukoon sun tahtos Kirsin perheeseen elämässä, Herra. Sulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä tuoda tää perhe takaisin yhteen, vaikka se näyttäisi järjellä. Siinä on kauheat taistelu, kauheat ponnistelu ja tuntuu, että ei näe mitään toivoa, mutta Herra, sä oot tuonut meille toivoa. Me uskotaan sun lupauksiin, Herra. Kiitos, että sä vahvistat, sä annat rohkeutta ja lujuutta seistä, Herra, vaikka on vaikeuksia, Herra. Luottaa sun muuttumattomaan rakkauteen. Jumala näytti mulle, että sulla on ollut pitkä semmoinen tie, missä on monta kertaa sä oot kompastunut väärään suuntaan, kun nämä asiat on niin kivulia. Jeesus, me halutaan nyt pyytää ja julistaa, että ne kaikki poikkeamat ja kaikki muut polut lähtee pois, se keskeä, se kultainen keskitie, se pysyy Kirsin elämässä. Ja nyt mä Jeesuksen nimessä kaikki ne vanhat kahleet, mitkä vie aina pois Jumala sulta, mä haluan nyt ne kaataa Jeesuksen nimessä. Koska ne on niin kivuliaat asiat, että niitä ei kuulu yksin kantaa, vaan Jumala sä oot sanonut, että mä oon sun tukena. Niin Jumala, mä julistaan, että sä olet Kirsin elämässä, se joka pitää sitä olkapäästä ja kädestä kiinni. Mitkään vanhat kahleet ei tuu tähän elämään enää, mitkä vie pois susta, Jeesus. Vaan mä nyt julistan, että se perhe tulee takaisin koolle. Se tulee vielä olemaan yhtenäinen perhe. Se ei ole enää rikkinäinen perhe. Ja mä julistan myös, että kaikki kahleet, kaikkien synnit on pois Jeesuksen nimessä. Jokaisen elämästä, jokaisessa hetkessä. Ja nyt mä Jeesuksessa julistan, että sun rakkautessa käydä ne kaikki kivuliamatkin asiat läpi, koska niiden kanssa ei kuulunut elää. Niiden on kuulunut lähteä kauan sitten pois. Ja nyt se Jeesuksen nimessä lähdet pois. Se masennus lähtee pois. Se vääränlainen hivot lähtee pois Jeesuksen nimessä. Ainoa hivot meillä kuuluu oli sua kohtaan. Himoita sun sanaa, niin enemmän, etää sun sanaa enemmän. Ja mä Jeesuksen nimessä julistan vapautta. Mä Jeesuksen nimessä julistan rakkautta, lujuutta ja pysy sussa. Amen. Se on mahtavaa hei seurakuntaperheellä oikeasti kantaa ihmisiä Jumalan eteen. Okei, hei, mennään nopeasti vielä loppuun ihan tää. Tää on päättäkin pois tästä aamulla. Sen mä koen. Mä näin sen köyden, jolla sut sidotaan. Siinä on toista raamusta, että tuli siihen, että ei henkivalta No niin, meillä on vielä vähän hommaa tässä. Jos jollain on iltapuuro valmiina kotona, me pahoitellaan sitä, että se vähän menee nyt aikataulut pieleen, mutta hei, eikö se ollut mahtava ilta? Jumala on toiminut täällä ihan valtavalla tavalla. Ei ole lakannut vielä, eikä lakkaa ikinä. He never stops.
Petteri, mitä sä koit rukouksessa? Millaisia, niin kun, saitko jonkun sanan tai jonkun kuvan tai jonkun sitten, niin kun, tuliko mitään mieleen rukouksessa? Ihan silleen otetaan lyhyesti, niin kerätään kaikki ja kertoa. Ei erityistä.